Säkylän kunnanvaltuuston puheenjohtaja Satu Tietari. Tämä oli suomalaisittain historiallinen päivä alueiden komitealle, kun Markku Markkula valittiin puheenjohtajaksi ensimmäisenä pohjoismaalaisena. Miten kuvailisit tehtävän merkitystä näin suomalaisnäkökulmasta? Mielestäni on todella hieno asia, että Markku Markkula sai tämän alueiden komitean presidentin tehtävän. Olemme eläneet sellaisessa uskossa, että ehkä mahdotonta pohjoismaisen edustajan päästä tällaiseen merkittävään paikkaan. Tämä on hieno juttu, että nyt varmasti myös syrjäisen ja harvaan asutun alueen ääni kuuluu paremmin. Hieno asia oli myös tänä päivänä esitellä omaa lausuntoa täällä alueiden komiteassa, jotenkin juhlallinen tunne tuli. Kertoisitko vähän tuosta lausunnostasi, joka käsittelee vihreää taloutta? Lausuntoni on mielestäni erittäin tärkeä Euroopan tulevaisuuden kannalta. Meillä on kilpakumppaneina tuolta tulossa Aasian suuret maat, Kiina, Brasilia, Intia, jotka jo joutuvat ilmastollisista syistä ottamaan entistä paremmin huomioon myös vihreät asiat. Ja Euroopan kilpailukyvyn kannalta on erittäin tärkeää, että myös meidän pienet ja keskisuuret yritykset heräävät tähän. Menetämme paljon työpaikkoja, erityisesti nuorten ihmisten työpaikkoja, joissa me ole valveilla tässä asiassa. Mitä lausunnon esittelijän työhön kuuluu alueiden komiteassa? Oletko paljon yhteydessä muihin toimielimiin? No, itse asiassa aloitan siitä, että viime heinäkuussa sain talous- ja sosiaalivaliokunnalta tehtäväkseni laatia tämän lausunnon. Komissiohan oli pyytänyt valiokuntaa lausumaan asiasta ja tässä on taustalla 2 komission tiedonantoa. Ja lähdimme asiantuntijani kanssa perehtymään näihin lausuntoihin. Sitten kävimme keskustelut erilaisten asiantuntijoiden kanssa, komission edustajan kanssa, Euroopan parlamentaarikkojen kanssa ja erilaisten yhdistysten kanssa, joille tämä asia on erityisen tärkeä. Saimme heiltä monennäköistä näkökulmaa tähän lausuntoon. Kävimme myös neuvonpidot ENVE, joka on ympäristövaliokunta, niin ENVEn raportoijan kanssa ja kävimme esittelemässä myös tätä lausuntoa ympäristövaliokunnan kokouksessa. Eli todella monipuolista näkemystä olemme tähän lausuntoon saaneet. No, olet toiminut alueiden komiteassa vuodesta 2009 lähtien. Minkälaisia kokemuksia sinulla on komitean työstä? No oikeastaan ihan silloin aluksi, kun tulin tänne, niin jo pelkästään nämä käytännön proseduurit olivat aika hankalia, että oppi ensin täyttämään matkakorvauslomakkeita ja hankkimaan lentoja ja miten tänne tullaan junalla ja täällä on suuret rakennukset, ihan eksyksin pieni maalaistyttönen siinä meni, mutta kyllähän tässä sitten pikkuhiljaa näihin asioihin on tottunut. Ja täytyy sanoa, että tämän lausuntotyön tekeminen on vasta se asia, mitä kautta pääsee aivan oikeasti sisälle, miten alueiden komitea toimii. Että jos toimii pelkkänä rivijäsenenä, niin jää vähän epäselväksi, että miten tämä päätöksentekoproseduuri täällä menee. Olen toiminut myös talous- ja sosiaalivaliokunnan koordinaattorina. Se on merkittävä pesti ja sitä kautta tulee juuri se tarvittava näkemys, miten tämä työ täällä tapahtuu. Teen muun muassa muutosesitykset lausuntoihin ja äänestysesitykset, eli se on todellisen vaikuttamisen paikka. Ja koordinaattoreille yleensä juuri annetaan näitä lausuntoja tehtäväksi, että sitä kautta tämä oli nyt sitten toinen lausuntoni jo täällä, minkä tänään esittelen. Mitkä ovat oman kuntasi tai suomalaisten kuntien kannalta keskeisiä haasteita tällä hetkellä, joita olet pyrkinyt täällä alueiden komiteassa edistämään? No olen täällä kyllä pienen kunnan edustaja. Säkylä, joka on noin 5000 asukkaan kunta, niin pitää ottaa erityisesti huomioon. Täällähän on paljon suurempien alueiden edustajia ja yleensä varsinkin tosiaan koordinaattorin tehtävissä, kun saan tehdä näitä muutosesityksiä, niin kiinnitän huomiota sellaisiin kohtiin, mitkä ovat erityisen vahingollisia tai haitallisia pienten kuntien kannalta. Myös maatalouskysymykset ovat sellaisia asioita, mihin kiinnitän huomiota. Mielestäni Suomen pitää ehdottomasti maataloutensa pystyä säilyttämään. Minkälaisia mahdollisuuksia vihreä talous voi tarjota oman kotikuntasi PK-yrityksille? Mielestäni oman kuntani pienten yritysten pitäisi herätä siihen todellisuuteen, että Euroopan unioni tulee käyttämään seuraavan 5 vuoden aikana satoja miljoonia euroja vihreisiin kehittämishankkeisiin. Mikäli ne eivät käytä tätä mahdollisuutta, niin toiset yritykset käyttävät ja siinä vaiheessa ollaan siinä tilanteessa, että on esimerkiksi 2 tuotetta, sama hinta, toisessa on vihreä leima. Jokainen me tiedämme, että kumman asiakas siinä tilanteessa valitsee. Aivan varmasti tämän vihreän tuotteen. Mielestäni myös kuntien pitäisi tiedottaa näille yrityksille paremmin näistä hankemahdollisuuksista, ettei meidän
kuntien pienet yritykset menetä tätä tilaisuutta. Tämä on myös Suomen pienten yritysten kohtalon kysymys.